Laiturilla on meneillään Pasila 3.0 näyttely, jossa esitellään tulevaisuuden Pasilaa. Uuden keskuksen Triplan rakentaminen alkaa vuonna 2015. Näyttelyn ajan kaupunkilaisilla on mahdollisuus osallistua asemakaavaehdotuksen valmisteluun ja järjestettäviin teemailtoihin. Näyttelyssä on mahdollista liikkua uudessa Pasilassa virtuaalikypärän avulla. Samalla voi kokeilla, miltä uudet pintamateriaalit, kuten alumiinivaahto, tuntuvat. Keskuksesta tulee 3 korttelin kokonaisuus, johon toteutetaan asuntoja, hotelli, toimistoja, kauppa- ja kongressikeskus, monitoimiareena ja joukkoliikenneterminaali. Triplan keskus on mittakaavaltaan lähes 3 kertaa Kampin suuruinen. Pasilan keskus tullaan rakentamaan ekologisesti ja se sisältää muun muassa yli 3300 polkupyöräpaikkaa ja yli 300 sähköautojen latauspistettä. Lisäksi Pasilaan tulee runsaasti viherkattoja ja jätteiden keräys toteutetaan keskitetyllä imulaitejärjestelmällä. Tarkoituksena olisi myös tulevaisuudessa rakentaa Pasilaan metro, joka tulisi toimintaan vuonna 2030. Vuoteen 2040 mennessä Pasila on lähes 20 000 asukkaan kaupunginosa, joka tarjoaa työpaikan yli 50 000 ihmiselle. Minkälainen Pasila on sinun mielestäsi hyvä?